Hey Tiger. Patti disco, partisani. Moi Tiger. Joo, se oli Tiger ja Iisin laula. Ja Tiger, minulla on Franklin elokuva. Elokuva on kirjasto. Joo, okei. Tiger, haluatko katsoa maailmaa? Kyllä, maailma on iso. Katso. Oi, iso maailma. Taigan talo on maailmassa. Joo, on. Taiga, missä asut? Joo, Taiga, sinua asut Suomessa. Täällä on Suomi. Äiti ja sinua asut kaupungissa Jyväskylä. Täällä on. Missä asuu isi? Asuuko isi Suomessa tai Jyväskylässä? Ei. Tyhmä kysymys. Isi asuu Isi asuu Tanskassa. Ja isi ei puhu suomea, mutta minä puhun tanskaa. Sitten kun isi käyttää Taigan Suomessa, isi kuljettaa lentokoneella Tanskasta. Kokonaan Taigalle Suomessa. Täällä. Joo. Taiga, haluatko katsoa isin talo? Joo? Okei, hyvä. Oho. Hei Taiga. Iso pussu, iso tyttö. Nyt menemme ulkona. Joo, ulkona. Katso. Oi. Se on aurinko. Ja täällä on iso talo. Joo. Ja täällä on joo, missä se on? Mitä se on? Se on kaupunki. Se on Köpenhamina. Joo. Ja isin talo. Okei, Taiga. Nyt menen isi, mutta ensimmäinen sano isi, heippa Taiga, rakastan sinua paljon.